то, что приезжали к нам и финские туристы, как вот к нам приехал господин, да? Спасибо, что приехали. Китос, что приехали. Вот, вы поняли меня, да? Отлично. Kun se on vähän vaikea tietää sitä huoneesta siellä ylhäällä, onko se aito vai onko se rakennettu sitten? Ei, se oli rakennettiin sitten, kun suomalaiset rakensivat. Mutta se opas selitti, kun hotelli oli kaikki kunnossa, pari päivää jopa henkilöstöä työskenteli. Joo. Sitten ajettiin kaikki pois. Kaksi vuorokautta. KGB-miehet toivat omat kaapelit ja panivat kaikki ne puhelit. Ja että sitten muuttisivat vähän. Ja että sen saivat myöhemmin työskentellä. Joo. Ja se oli siis sopinut, kun suomalaiset rakensivat, tekivät kaikki. Että ne lisää kaapelit. Joo, ja suomalaisia sähkömiehiä on ollut töissä. Ja suomalaiset rakensivat sen. Mutta siellä ylhäällä yksi asia lukematta, siinä oli se tulipalo vuonna 1969 päivänä joulukuuta oli tulipalo. 1989? Niin. Ja he olivat betonihommissa ja oli erittäin pakkase päivä oli pakkas oli kovasti 20 astetta ja lämmittelivät sen. Ja, mutta siellä oli näitä puutavaraa ja se tuli tulipalo. Huoneessa. Joo, sitten kun rakensivat, mä kävin vielä ylällä katsoa tätä. Haluatte tulla, menemme pois ylös. Mä menen lukimatta tämä. Dokumentti. Dokument. В Москве, как с февраля месяца или с марта? Нет. Да, переименовали. Милиция будет полиция. Нет, здесь был товарищ Пландорф, был здесь наш начальник. И мы вместе работали. Пландорф, знаете? Да, я слыхал. Милиция, я его не знаю. Не знаю. Вы знаете Пландорф? Да, ну, Пландорф. Aha, Jack London. Может, Jack London. Ei, tämä ei ole minä nimi. No niin. Tere. No niin. Välismaalaiset. On lippu. Aha. Ja tästä se alkoi sinne Suomessa. Tässähän on tämä koko. Eintritt verboten. Joo. Ei muu juttu. Kaikki se muu juttu. Että pakarikaan muistamme. Tästä se alkoi ja on myös suomeksi kirjoitettu kaikki. Aa, tää on näyttely. Ihan hyvä. Joo, koko historia. Suomeen hotelli on rakentunut suomalaisten puolesta. No niin, hyvä. Joo. Tänne ei tule hissi. Oletteko varen lasin käynyt? Ei. Ei tässä. Kyllä hotelli tuttu. Tämä on uusi. Mä itse tiedän rakentettu suomalaiset työskentelisi. Joo. Nää on tehnyt. Tulipalo oli yksi kerran. Se oli 80-luku. Tere päivästä. Päivä. Päivä. Astu kedasi vaata kerin. Thank you very much. Ha. Aha.
Joo. Ja siinä on se kuva? Voi ottaa kuvia, että nyt KGB on lähtenyt talosta, että nyt saa ottaa. Joo, ei missään vaan.